Moi. Perussuomalaisten nuorten varapuheenjohtaja julistautui fasistiksi ja nyt hänet ollaan erottamassa puolueesta. Se on hyvä, sillä minä hänen kaipaa politiikkaan ainuttakaan fasistia, itse asiassa en kaipaa heitä koko Suomeen. Jotkut keskustelijat ovat kysyneet, että kun tässä Askel-lehden haastattelussa Anna Kontula julistautui kommunistiksi, niin miksi Anna Kontulan kommunistisuudesta ei syntynyt samanlaista älämölöä, miksi häntä ei olla erottamassa mistään ja miksi esimerkiksi Vasemmistoliiton puoluetukea ei ole kukaan harkitsemassa peruutettavaksi. Tosiasiassahan asia on niin, että Mussolini oli Staliniin verrattuna amatöörimäinen puuhastelija ja Mussolinin ruumiskasat ovat pieniä verrattuna Stalinin ruumiskasoihin. Miksi vielä tämän päivän Suomessa suhtaudutaan niin eri tavoin fasismin pahuuteen ja kommunismin pahuuteen? Yritän vastata. Ensinnäkin, minun sukupolvelleni opetettiin jo kouluissa, järjestöissä, kampuksilla, mediassa, että fasismi on paha, niin kuin onkin, mutta kommunismin pahuudesta vaiettiin. Mieluummin päinvastoin kehuttiin Neuvostoliiton systeemi. Toiseksi, moni minun sukupolveni edustaja on edelleen yhteiskunnallisena päätöksentekijänä, tiedeihmisenä, toimittajana, taiteilijoista nyt puhumattakaan, mukana yhteiskuntaelämässä. Ja näiden entisten kommunistien on tietysti vaikea myöntää itselleen ja muille, että kuinka hirvittävä ja verinen oli se diktatuurioppi, jota he nuoruudessaan tukivat ja jota halusivat Suomeenkin toteutettavan. Sitä minun on kuitenkin vaikeampi selittää, miksi monet nuoremman polven punavihreät ovat myös torjumassa sen, että fasismin rinnalle pahuutena nostettaisiin myös kommunismi. Ehkä heidän vanhemmissaan tai lähisukulaissa on entisiä kommunisteja tai ehkä muuten tuntevat sielujen sympatia. Joka tapauksessa nämä entiset kommunistit ja heidän jälkeläisensä ovat tänä päivänä etulinjassa tuolla somessa pilkkaamassa niitä, jotka haluaisivat nostaa kommunismin pahuuden fasismin rinnalle. Tämä tällainen pilkka, mutta entäs kommunismi, on minun mielestäni eräänlaista kommunismin rikosten tuhansien uhrien, miljoonien uhrien joukkohautojen päällä tanssimista ja ilakoimista. Menkää sinne Viroon kysymään, että oliko kommunismi kovinkin hauska juttu. Ei muuta. Moi.